Laiho Children of Voodoo nimisestä yhtyeestä. Pistetään Aleksille sananvuorot. En ole näkynyt tällä hetkellä siis sillä, että kyllä mä niinku siis soittanut niinku monia eri musatyylejä niinku pakostakin, koska niinku mä oon esimerkiksi käynyt Ogillissa ja siellä on jouduttu vetämään jatsia ja bossa novaa ja kaikkea muuta hauskaa, mutta ei se kuitenkaan ole niinku se mun juttu. En mä tiedä sitten, mitä mä niinku teen 10 vuoden päästä vai teenkö mitään. Että sen näkee sitten, mutta siis tällä hetkellä kuitenkin niinku, se nyt on niinku mun sydämessä kuitenkin se musiikki, niin sitä mä haluan tehdä. Ja jos mä sitä saan tehdä eläkseni, niin se nyt on ihan täydellistä. Mistä tulee nimitys Wild Child, eli siis sun lemppari? No se nyt tulee taas niinku ihan ulkomusiikillisista aspekteista. Onko sulla laisinkaan elämää musiikin ulkopuolella, siis semmoista niin kuin ihan jotain aivan toista ääripäätä, mitä sä duunailet tai mikä on sulle tärkeää? No ei oikeastaan, että niin kuin kaikki mitä mä duunaan koko ajan, niin se liittyy jollain tavalla niin kuin musiikkiin. Että en mä niin kuin duunaa, enkä mä edes halukkaan duunata mitään muuta, että kun ei mua niin kuin oikein niin kuin kiinnostakaan hirveästi mikään muu, niin se nyt on periaatteessa siinä, että, niinku, että mulla on kuitenkin niinku noita, mulla on 3 bändiä ja mä tietysti niinku Boromille mä niinku kirjoitan kaikki muset ja se on niinku mulle se tärkeä juttu, että jos tulee vaikka niinku menee jotkut hommat ristiin niinku muiden bändien kanssa, niin totta kai Boromi on mulla niinku ihan ykkönen. Pitäisikö sä enemmän itseäsi musiikin tekijänä vai kitaristina? No kyllä mä itteni niin kuin pidän enemmänkin ehkä kitaristina, mutta toisaalta kyllä mä niin kuin pidän itteni myöskin biisin kirjoittajana, koska sitä mä kuitenkin teen. Siis niin kuin Boromille niin kuin mä kirjoitan ihan kaikki musat ja niin kuin mä sanoin, niin siis näillä muillekin bändeillä, että kyllä mä niin kuin periaatteessa niin kuin biisin kirjoittajanakin itteni pidän, mutta kyllä mä mieluummin niin kuin haluan, että mut mielletään kitaristina kuin jonain sulkakynän jätkänä. Siis silleen, että en mä nyt niin kuin mikään säveltäjä ole kuitenkaan. Sanotaan viime kesästä niin kuin tähän pisteeseen, niin mä oon niin kuin treenannut enemmän kuin oikeastaan koskaan. Niin oon mä niin kuin huomannut siinä, niin kuin, että oon mä niin kuin välillä ollut silleen, että helvetti, että niin kuin, että ei tää juttu olisi mennyt niin kuin vuosi sitten vielä. Ja jos mä nyt vertaan niin kuin omaa soittoon, niin vaikka meidän niin kuin ekan levyyn, niin siis ei sillä ole niin kuin mitään tekemistä enää sen kanssa, mitä mä siellä soitin. Ja niin kuin en mä silloin olisi niinku pystynyt soittamaan näitä soloja, mitä mä nyt verran esimerkiksi. Kehittää koko ajan niinku pikkaustekniikkaa ja siis niinku yrittää tietysti pitää niinku kaikki mahdollisimman puhtaana. Et kyllä mä niinku tiedän omat rajani ja kyllä mä tiedän niinku oman nopeusrajoituksen ja niin edelleen. Et en mä niinku ikinä lähde vetämään mitään semmoista, mihin mä tiedän, että mä en pysty. Koska ei sinne sit ole niinku mitään järkeä. Esimerkiksi niinku sanotaan, että jos on joku kitaristi, joka vaikka niinku, jolla on niinku ideaa päässä ja tolleen, mutta se tekniikka ei välttämättä ole hirveän hyvä. Siis se on niinku mun mielestä aika perinteinen niinku juttu. Niinku, ollut myöskin itsellänikin silleen, että silloin kun mä niinku olin soittanut joku 2-3 vuotta, niin mä yritin vetää kaikkea mahdollisimman nopeasti ja se kuulosti vähän niinku sanotaanko paskalta. Ja niin se niinku se, sitä mä en niinku tajunnut silloin, että jos mä niinku soittaisin vähän hitaampia juttuja tai semmosia, milloin mä pystyn, niin mä kuulostaisin paljon paremmalta. Että totta kai niinku se nyt on semmonen vaihe, mitä pitää nyt käydä läpi tietysti. Ei välttämättä.
itse murha. Ouch, perustelut. En mä pystyisi elämään niinku ilman musiikkia tai kitaran soittoa, se on niinku ihan totuus. Jos mut menis vaikka niinku kädet tai jotain, niin en mä niinku, vaikka mä saisin siitä ihan vitusti rahaa tai ihan mitä vaan, niin en mä pystyisi niinku elämään, koska niinku se on niinku, en mä tiedä, se on niinku just se mitä mä haluan tehdä. En mä niinku halua tehdä mitään muuta. Enkä mä pystyisi niinku ikinä keksiä mitään muuta, mitä mä niinku haluaisin yhtä paljon tehdä. Niin ei siinä niinku paljon muuta vaihtoehtoa ole muuta kuin hirsipu. No en mä nyt niinku itteni kyllä väittääks miksikään erakoks, mutta nohan siinä tietysti se, että jos niinku, jos on niinku silleen se niinku palo niinku, että haluu soittaa, niin totta kai niinku joutuu aika monesta asiasta niinku silleen luopumaan, et niinku treenaa paljon ja tota noin, niin tulee niinku sit niinku vuosien varrella niinku silleen oppii niinku tuntemaan sitä kitaraa. Et kyllä mä niinku, kyllä siihen niinku on se ihan totta, että kyllä siihen niinku ainakin mun mielestä kitaraa niinku kehittyy semmonen henkilökohtainen niinku suhde sillä tavalla, että oma nekin niinku, siis joskus musta tuntuu niinku siltä, että jos niinku vaikka kaikki mennään ihan päin helvettiä niinku elämässä, niin ainakin kitara niinku ei ikinä tuu niinku tekemään mulle mitään pahaa. Niin oma nukkunut monenta kertaa kitaran kanssa ja niin edelleen, silitellyt sitä siellä peitoilla. No ne nyt on aika paljon just niinku sosiaalisia juttuja, niinku, että en nyt välttämättä pelkästään niinku kitaran takia, mutta aika paljon bändin takia on niinku just joutunut luopumaan niinku kavereista ja niinku tommosista jutuista. Tota. Mutta niinku, kitaran takia niin on, se niinku, on ollut monta kertaa siis sillä tavalla, että on niinku huvittanut lähteä jonnekin silleen. Huvittanut lähteä jonnekin ja duunaa jotain muuta, mutta sitten taas tietää, että parin päivän päästä joku tämä juttu, joku äänitys tai mikä vaan, niin tota, siinä on se, että ei vittu pysty lähteä, että pakko jäädä treenaamaan. Niin siis ne nyt on tommosia niin aika pikkujuttuja, mutta niin kuin, kyllä ne välillä tietysti käy niin kuin vituttamaan aika pahastikin. Mutta on se sen arvosta sitten kuitenkin. No on niitä pari kertaa tullut ja se tuntuu kyllä, se tuntuu niinku aika älyttömältä kyllä. Koska niinku mä osaan ajatella itteeni niinku semmosena, joka ottaa vaikutteita, eikä semmosena, joka antaa vaikutteita. Ja se tuntuu niinku, se tuntuu aivan helvetin älyttömältä se tilanne. Mut sit taas toisaalta niinku, tommosetkin niinku kommentit niinku toisaalta niinku tekee niinku sen homman niinku tavallaan niinku sen arvoiseksi niinku, että tietää, että ainakaan niinku, että mä en ole tehnyt tätä hommaa, ainakaan mä en ole turhaa, että mä oon niinku sillä saavuttanut edes jotain. Että kyllä se niinku, totta kai se niinku tuntuu hyvältä, mutta siis en mä niinku sitä pysty käsittämään, että joku multa ottaisi vaikutteita. Mikä olisi semmonen sun kaikkien aikojen suurin unelmas vielä soittajana? Siis jos puhutaan semmoista unelmasta, mikä ei tule koskaan toteutumaan, niin se olisi kyllä päästä soittamaan Ozzy Osbournen bändiä.
normaali.